Kyllä siellä aina jotain kepposia tulee joskus. Kerran oli ainakin laitettu Jarkko Ruudulle hot poweria tuohon kypärän otsaan. Tällaista pientä hassutusta tulee ilman muuta ja se kertoo, että on hyvä joukkuehenki ja siellä välitetään toisestaan. Läppä lentää ja hauskaa on. Välillä mä suutun kaukalossa, välillä en. Että kyllä mä koitan pitää semmosen hyvän positiivisen fiiliksen ja koittaa pitää ketjukavereiden kanssa semmosen hyvät kemiat. Ja no ei mulla nyt ainakaan lemppari kikkaa kyllä. Että ihan selkäytimestä niitä tulee sitten kun tulee. Että jos se nyt peli syksy läpi pääsee, niin ei siinä kyllä ehdi miettiä hirveästi. Kyllä mä rannarin melkein, se lähtee tosta vähän nopeammin ja pienestä tilasta. Ja jos lämäri alkaa virittelee aina, niin se pakit pääsee väliin sun muuta. Patrick Kane ja Pavel Datsyuk. Vähän katsoo mitä ne tekee Kian kanssa asioita ja vähän koittanut ottaa oppia sillä, että aika huikeita yksilöitä molemmat. Onko se ikinä epäonnistunut silleen, että se on jäänyt vaivaamaan sua jotenkin? Aika pahan kysyit. Tää välillä tiedätkö, kun ei vaikka tee maali jostain paikasta tulee vaihtoon, niin ei niinku pysty unohtaa sitä, mutta sit hyppää seuraavan kerran jäälle, niin kyllä se unohtuu. Pitää pitää semmonen pilke silmäkulmassa ja harrastaa monipuolisesti vähän kaikkia lajeja. Mun mielestä pitää hauskaa.